No tervepä terve. Niin, en mä tiedä. Halusin vaan tehdä muuten vaan video ilman varsinaista topikkia, mutta... Niin, suunnitelma kusee. Koska sataa ihan helvetisti vettä. Pörkölö! Mulla oli tarkoitus tänään siivota auto, kerätä roskat pois, imuroida. Sitten tyhjentää se kaikista turhasta roippeesta. Ihan sen takia, että niin pitää tuonne ja juhannuksena lähteä vähän reissun pielle vuoden eeppisimpiin bileisiin. Niin pitää mahtua kaikki mahdollinen tavara mukaan. Ja golfi tulee täyteen. Ihan hurjaa. Joo, niin. No, niistä vuoden eeppisimmät bileet. Siis sinnehän tulee kaverin luokse oikeastaan kaikki lähimmät hyvät ystävät tuolta Pieksämäen suunnalta. Tai siis no, osahan muuttaa sieltä jo pois ja silleesti, mutta... Joo, siellä ryypätään, grillataan, alakerras katsotaan screeniltä leffoja, hirvees darras. Mitäs muuta, pelataan bilistä, pingistä. Viime vuonna oli trampoliini, mutta meidän bile-isäntämme, herra johtaja, päätti sitten hieman pomppia siinä rampoliinilla viime vuonna ja sehän päätyi silleen oikein mukavasti, että tai siis päättyi silleen mukavasti, että hyppi sieltä rampoliinilta alas ja mursi nilkkaa se ja lähti sairaalaan ensimmäisen yön aikana. Joten kaikki muut sitten jatkettiin sitä dokaamista siellä seuraava päivä ja siivottiin porukalla koko vitun talo. Tai no, en mä nyt tiedä, vois sanoa porukalla. Siellä oli vain yksi semmonen tyyppi, joka hääräsi vähän enemmän kuin kaikki muut. Sitten menee sinne venailemaan, että johtaja pääsee sairaalasta takaisin, että mä pystyn vähän opettaa sille keppien kanssa kävelyä, koska tästähän mulla on aivan liikaa kokemusta. Ja muutenkin vähän varmistelee, että se handlaa hommat itekseen ja niin päin pois. Ja todennäköisesti käydään sitten kievarilla yhdellä, niin kuin perinteisesti on tarkoituskin. Ja sitten meillä oli ennen siellä day spa-toimintaa, eli oli semmoinen lasten uimaallas, johon laskettiin semmoista 4-asteista vettä. Se on kylmää. Ja siellä sitten istuttiin ja juotiin ja niin, se on ihan hupasaa. Siellä ei kaikki uskaltanut mennä sinne veteen. Tänä vuonna sitä ei enää oo. Ja musiikkia yleensä soitetaan siellä niin kovalla, että se kuuluu sinne paikallisen kaupan pihaan asti. Siinä on naapureilla taas kestäminen, mutta vittuuks niistä, kunhan onkin itellä kivaa. Siitä mä sitten saatan lähteä käymään ihan kotopuolessa asti Pohjanmaalle pyörähtämään. Ehkä. Pitää nyt katsoa, kuinka paljon tuo juhannus syö mun lompakosta rahaa. Eipä tässä nyt sitten niinku ihmeellisempää. Jatkan tätä mun äärimmäisen tylsää arkea. Kattelee YouTubesta muiden vlogaajien videoita ja Netflixistä jotain sarjoja ja leffoja ja sen sellaista. Ja sit mä varmaan teen tommosen, mikäs tää nyt on, makuarvosteluvideon tosta
yhdestä nikotiininesteestä. Sehän nyt on aivan eri asia kuin testivideo. Ja siitä makuarvostelustahan tulee seuraava jakso mun YouTube-kliseet-sarjaan. Mutta eipä siinä näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos, nam, hyvästi ja